Olen huomannut, että tänä syksynä vanhat harmaat miehet ovat olleet median suosikkeja. Minäkin haluan oman osani tästä suosiosta. Aina kun harmaa mies on kertonut, mikä on hänen elämänsä biitsi, siitä on saatu paljon tarinoita lehtiin ja someen. Minä en ole varsinainen rantaleijona, mutta kerron silti mielelläni, mikä on minun elämäni biitsi. Viin rannalla etenkin auringon nousun aikaan. Siksi olen valinnut tähän leikkiin Fårsäärin Majakkasaaren rannan. Siellä vietin paljon aikaa ainakin lapsuuden kesinä. Lapsuudestani muistan, kuinka meillä valmistettiin asumiseen ja elämiseen tarvittavia asioita kotona käsityönä. Tässä kuvassa on kotitekoinen mäkiauto. Käsin tekemisen perinnettä olen halunnut siirtää eteenpäin ja osin onnistunutkin. Kiusaan teitä vielä myöhemminkin näillä vanhan miehen tarinoilla.